Aina hymyilevä Mika Järvinen. Siis mihin tuota tunkkia käytetään nyt? Siis kato, kun komu tulee kans aina polkeen tota sen peliin, pääsee pyörän päälle, kato, kun me nostetaan sen. On kiva ehkä ajatella. Mitä tänään tullu vetää siihen alkuun, niin itse ensimmäisen teidän joukkueessa tarkoittaisi mulle yksi voitto tähän haastemiesten pekseen. Pystykö heittämään tänään pitkään kiekkoa? Heti kun saa kiekkoa, niin pitkään saa tullut. Ei sulle vai ihan oikeesti pitkä kiekko? Ei pitkä kiekko. Tänään on, niin. Älä kerro Jantalle mitään, mutta tänään on kisa. Kumpi arvaa, että kumpi arvaa teidän ekan pitkä kiekko heittää? Vitsi, mä en voi muistaa kaukaa, että mikä on pitkä kiekko. Mut kyllä mä muistan, kun äijällä alkaa miettiä, niin sieltä se tulee, että lähtee vaan. Me ollaan tässä vähän sporttia tänään seurattu. Mikäs meillä on vedonlyönti? Mä suosittelen, kuka tekee sportilta aika pitkän kiekko? Se olisi voi olla peto tänään. Mä lähden tohon. Kuka heittää teidän pakista eniten pitkiä kiekkoja? Pakeista pitkiä kiekkoja. Gröndahl. Haa, kiitos. Mä sanon ekana. Mä sanon Ari Gröndahl. Vanhana puolustajana tiedän, että siinä paniikki alkuuhan siinä tulee. Jos vaikka aloitusvoitto tulee taaksepäin ja siinä on Oskari Manninen ja Joni Tuulola, leftin aloittaja taakse. Sillä lähdetään hakemaan pystysuunnan peliä. Mä luulen, kun vasempana pakkina Oskari Manninen yrittää heti avata ja se on varmaan todennäköisesti pitkä kiekko. Ja siitä myöskin ensimmäinen pitkä kiekko tulee ja vain 4 sekuntia on pelattu, kun Oskari Manninen lyö kiekon pitkänä päätyyn. Moro! Hei, kai tässä. Morjens. Ensin pitää kysyä yksi kysymys. Muistatko, mitä tapahtui heti siinä ottelun ensimmäisen aloituksen jälkeen? 6 sekuntia oli about pelattu. Joo, sovittu kuvio ja sitten tuli pitkä kiekko. Olitko sä sopinut tän Arskan kanssa? Nimittäin meillä oli semmonen vedonlyönti, kuka pistää Sportin ensimmäisen pitkän kiekon ja se painoi sun nimesi. Ja oliko vilunkin peliä? No en mä myönnä ainakaan mitään. Eli ei ollut. Aloitus taakse, leftin hyökkää ja sentteri aloittaa taakse. Peli on vasemmalle pakille, ruvetaan peliä tekemään, niin silloin siinä voi käydä tälläin. Arska tietää, se on tuttu paikka niin. Ja siitä aina lyödään pitkään. Kyllä. Kautta. Ei oo enää yksi kerta, kun mä lyönyt pitkään siitä. Mä nielen tän tappion. Tää meni sulle. Onnittelut. Kiitoksia. Pakit dominoi. Ei saa mitään.